Pitkäaikainen haaveemme moottoripyörällä Balkanille toteutui vihdoin syksyllä 2021. Laitoimme pyörän rekalla Budapestiin Akaktanian avustuksella ja lensimme perässä. Reitti Budapestista Tarkujiuhin oli varsinkin alkuosaltaan melko tylsää ja tasaista. Lähestyessämme Tarkujiuta reitti muuttui kuitenkin vuoristoisemmaksi ja mielenkiintoisemmaksi. Where's our hotel? We've been walking for ages now. Oh, I'm losing anywhere my here. Faith. Where's the hotel? Seuraavan päivän reitti Sibiuun vei meidät yhdelle koko matkan kohokohdista, eli Transalpinalle. Transalpinaan etelästä päin maisemaltaan karua ja tiestöltään hyväkuntoista ja erittäin nautittavaa. Pohjoisen puolelta Transalpina on metsäisempää, mutta tie on edelleen nautittavaa ajaa. Transalpinan pituus on 148 kilometriä, eli ajettavaa ja mutkaa riittää yhdellä päivällä. Sibiussa on kaunis vanha kaupunki ja se on ehdottomasti käynnin arvoinen. Seuraavan päivän reitti Bukarestiin vei meidät toiselle koko matkan K-kohdista eli Transfagaresanille. Sää pohjoispuolella oli kolea ja ajoittain sateinen. Aivan huipulta emme oikein nähneet mitään pilvien tähden. Tie oli Transalpinaan nähden hieman huonommassa kunnossa, mutta erittäin nautittava edelleen.
temperatures about 5 degrees at the moment, so it's been getting colder and colder the higher we are getting. And that's why we are having this rain wear on, even though it's not raining, but okay, it's not that freezing when you have these on. But okay, enjoy the views and our faces. Yeah. Transfagaresanin etelärinne oli täysin aurinkoinen ja lämpötila nousi heti lähes 15 astetta. Tie laski saman tien metsikön siimekseen. Matkalla näimme 3 otteeseen karhuja, joten varoitukset siellä eivät olleet turhia. Vietimme päivän kierrellen Bukarestia ja ihmetellen muun muassa Ceausescun palatsin kokoa. Reitti Bukarestista Sofiaan kannattaa valita huolella. Me valitsimme erehdyksessä Tonavan ylityksen lossilla, mikä tarkoitti lähes 3 tunnin odotusta rannalla. Aleksander Nevskin kirkosta löysimme yllättäen muistolaatan myös suomalaisille sotilaille, jotka taistelivat Bulgarian itsenäisyyden puolesta ottomaania vastaan 1800-luvun lopulla. Reitti Sofiasta Skopjeen oli Pohjois-Makedonian puolella lähes koko matkaltaan täynnä tietöitä. Reitti menee vuoristossa, joten se on varmasti nautittava, kun valmis. Hotellin löytäminen aiheutti hankaluuksia, mutta lopulta kävelykadun puolelta löysimme reitin. Skopje on viehättävä kaupunki ja luonnollinen vierailukohde meille oli äiti Teresan museo. Myös Makedonian auki on näkemisen arvoinen ja todella mahtipontinen kaikessa näyttävyydessään. Balkanilla lähes kaikki reitit ovat nautittavia motoristeja, eikä reitti Skopjesta Tiranaan tuottanut pettymystä. Reitti Montenegroon vei meidät Adrian meren rannalle.
Kotorlahti oli paikka, jonne sydämemme jäi. Se on todella kaunis ja rauhallinen paikka. Viimeiset jäähyväiset Kotorlahdelle. Reitti Bosnia-Herzegovinaan ja Mostariin oli yksi koko matkan parhaista. Hyvä kuntoista tietä Karun kauniissa puoliskossa. Mostar on kaupunki, jossa näkee hyvin kristinuskon ja islaminuskon kohtaamisen. Kirkonkellojen ääni sekoittuu minareeteistä kuuluviin rukouskutsuihin. Ehdoton turistinähtävyys Mostarissa on Starimost silta ja siltä hyppäävät uskalikot. Seuraava päivä vei meidät jälleen uuteen maahan eli Kroatiaan ja Zadarin kaupunkiin. Zadarista löysimme mukavan apartamentoksen aivan vanhan kaupungin vierestä. Seuraava päivä menikin vanhaan kaupunkiin tutustua. Matka alkoi kääntyä loppupuolelle ja valitsimme moottoritien reitiksi Zagrebiin. Kroatiasta jatkoimme Sloveniaan ja Mariboriin. Sää oli muuttunut epävakaiseksi, mutta sade tavoitti meidät vasta aivan Mariborin kynnyksellä. Ilta Mariborissa kruunasi retkemme viimeisen illan, ennen paluuta Budapestiin ja Akaktaniaan. Jäljellä oli paluu Akaktanialle, pyörän laittaminen rekkaan ja lento kotiin. Täällä on keitto valmista. Tervetuloa syö. Reilu pariviikkoinen matka, 9 maata ja 3600 kilometriä huolahti nopeasti. Paljon näimme, mutta paljon jäi sinne vielä katsottavaa uuttakin matkaa varten.